Noustaanko hetkeksi ihan vielä ylös, jos voi, jos terveytesi antaa myöden. Pyydetään lyhyesti vielä siunausta tälle sanan osalle. Isä, me kiitämme kaikkivaltias Pyhä Jumala sinua tästä armon päivästä ja kiitämme, että saamme olla täällä poikasi Jeesuksen nimessä koolla. Isä, tämän päivän sinä olet tehnyt, Herra, ja me tänäänkin iloitsemme ja riemuitsemme siitä päivästä, jota me olemme saaneet tulla elämään. Kaikki ne vaivoinemme ja kaikki ne kysymyksinemme elämässämme. Herra, kiitos, että olet meille avannut tämän paikan ja Herra, olet kutsunut meidät yhteen poikasi Jeesuksen nimessä. Me kiitämme, että me saamme tänäkin päivänä kuulla vielä Jumalan sanaa ja kiitämme kaikista lauluista ja todistuksista, mitä täällä olemme jo kuulleet. Avaa Herra meidän sydämemme ja anna minulle armo myöskin puhua Herra sinun sanasi niin, että se auttaa meitä eteenpäin matkallamme. Kaiken kunniaksi, sinun nimesi kunniaksi teemme kaiken ja kiitämme Herra, että sinä siunaat oman sanasi Jeesuksen nimessä. Aamen. Aamen. Joo, me olemme 7. päivä maaliskuuta ollut täällä viimeksi, eli siitä on aika pitkä aika. Kulunut yli 4 kuukautta ja tässä niin oli Tatullakin hyviä kysymyksiä ja herätteleviä ajatuksia meille siitä, että kuinka me olemme pysyneet luottamuksessa Herraan ja kuinka me tämän ajan olemme voineet sitten sopeuttaa elämässämme, kun me olemme pois päivärutiineista tavallaan tai viikkorutiineista. Itse täytyy ainakin sanoa suuret kiitokset Jumalalle, että on saanut tämän ajan käyttää hyvin hyödyksi kaikella tavalla, niin oman henkilökohtaisen terveyden kunnossa pitämisen puolesta, että myöskin sitten paljon aikaa perheen kanssa, vaimon kanssa ja myöskin saanut tehdä paljon kotitöitä ja sitten on saanut olla paljon Herran kanssa kahdestaan ja paljon hänen sanansa ääressä. Ja hän on pitänyt kaikesta huolta, että on ollut niin kuin ihmeellinen lepo ja rauha koko ajan sydämessä. Että on saanut vain ihmetellä sitä, kuinka Jumala pitää kaikesta huolen, olipa koronaa tai ei ympärillä. Tämän päivän otsikoksi olen laittanut tähän saarnaani sellaisen kuin kristityn luottamus Jumalaan ja kärsimysten tarkoitus. Se on sellainen otsikko, joka voisi olla jotain muutakin, mutta lähinnä puhun sellaisista muutamista asioista. Tänään olen kokenut, että haluaisin jotain kertoa siitä, että minkälaisen Jumala tahtoisi meidän luottamuksemme olevan häneen. Ja joitakin asioita siihen, että mitä Jumalan sana siitä meille puhuu. Ja sitten myöskin se, että kun meillä on ahdistuksia ja kärsimyksiä elämässämme, niin mitä Jumalan sana kertoo meille niistä? Nämä kaksi aihealuetta on sydämellä ja näistä voisi puhua vaikka kuinka paljon ja pitkään, mutta pyrin puhumaan siitä vain joitakin asioita. Mennään Tiituksen kirjeeseen 2. lukuun. Ja Tiituksen kirjeen 2. luvussa luetaan tähän alkuun jakeet 11 ja 15. Ja täällä Tiituksen kirjeen 2. luvussa 11-15 jakeissa Jumalan sana sanoo näin. Sillä Jumalan armo on ilmestynyt pelastukseksi kaikille ihmisille ja kasvattaa meitä, että me hyljäten jumalattomuuden ja maailmalliset himot eläisimme siveästi ja vanhurskaasti ja jumalisesti nykyisessä maailman ajassa. Odottaessamme autuaallisen toivon täyttymistä ja suuren Jumalan ja vapahtajamme Kristuksen Jeesuksen kirkkauden ilmestymistä. Hänen, joka antoi itsensä meidän edestämme, lunastaakseen meidät kaikesta laittomuudesta ja puhdistaakseen itselleen omaisuudeksi kansan, joka hyviä tekoja ahkeroitsee. Puhu tätä ja kehoita ja nuttele kaikella käskyvallalla, älköön kukaan sinua halveksi, oli Paavalin ohje Tiitukselle. Tässä sanotaan Jumalan armosta mielenkiintoinen asia. Jumalan armo on tietenkin ensiksikin ilmestynyt meille kaikille ihmisille pelastukseksi. Mutta sitten sanotaan, että Jumalan armo kasvattaa meitä.
Jumalan armon tarkoitus on kasvattaa meitä, että me hylkäisimme sellaiset asiat, missä me ennen elimme. Niin tässä todetaan, että me hylkäisimme jumalattomuuden ja maailmalliset himot. Ja että me kaikesta laittomuudesta päästäisiin vapaaksi ja puhdistuisimme Jumalan kansaksi, Jumalan omaisuuskansaksi, joka hyviä tekoja ahkeroitsee. Tämä on se ajatus, mitä tänään haluan tuoda, että Jumalan tarkoitus armossansa on kasvattaa meitä. Ja sen takia nämä kirjeet, mitä täällä Raamatussa onkin, ne ovat sellaisia ohjekirjeitä meille, jonka mukaan me eläisimme ja pyrkisimme niitä noudattamaan, ei omassa lihassamme, mutta Jumalan hengen avulla, Jumalan voiman avulla. Kolmannessa luvussa sitten tässä sanotaan ensimmäisestä jakeesta eteenpäin näin. Paavali kehottaa Tiitusta toimimaan näin, eli muistuttaa heitä olevan hallituksille ja esivalloille alamaiset, kuuliaiset kaikkiin hyviin tekoihin valmiin. Etteivät ketään herjaa, eivät riitele, vaan ovat lempeitä ja osoittavat kaikkea sävyisyyttä kaikkia ihmisiä kohtaan. Sitähän kertoo, että olimmehan mekin ennen ymmärtämättömiä, tottelemattomia, eksyksissä moninaisten himojen hekumain orja, elimme pahuudessa ja kateudessa, olimme innoittavia ja vihasimme toisiamme. Mutta kun Jumalan, meidän vapahtajamme hyvyys ja ihmisrakkaus ilmestyi, pelasti hän meidät. Ei vanhurskaudessa tekemiemme tekojen ansiosta, vaan laupeutensa mukaan uudesti syntymisen peson ja pyhän hengen uudistuksen kautta, jonka hengen hän runsaasti vuodatti meihin meidän vapahtajamme Jeesuksen Kristuksen kautta. Että me vanhurskautettuina hänen armonsa kautta tulisimme iankaikkisen elämän perillisiksi toivon mukaan. Tämä sana on varma, ja minä tahdon, että sinä näitä teroitat, niin että ne, jotka Jumalaan uskovat, ahkeroisivat hyvien tekojen harjoittamista. Nämä ovat hyviä ja hyödyllisiä ihmisille, mutta vältä mielettömiä riitakysymyksiä ja sukuluetteloita ja kinasteluja ja kiistoja laista, sillä ne ovat hyödyttömiä ja turhia. Sitten sanotaan vielä, että harhaoppista ihmistä karta varoitettuisi häntä kerran tai kahdesti, sillä sinä tiedät, että semmoinen ihminen on joutunut harhaan ja tekee syntiä, ja hän on itsensä tuominnut. Tässä siis tuodaan muistutukseksi meillekin Paavalin kirjeen, Tiitukselle kirjeen kautta sen, että miten meidän tulisi elää uskovina. Ja siellä olisi ehdotusta ensinnäkin, että me olisimme kaikille hallitukselle ja esivalle kuuliaiset. Ja tämähän oli tietenkin ihan mahtava asia huomata, että suurin osa myöskin uskovista oli kuuliaisia tälle esivallalle, joka meille on asetettu tätä yhteiskunta-aikaamme varten nyt tämän koronavirusepidemian pandemian aikana. Se oli hieno havaita. Mutta on tietenkin havainnut myöskin sellaista, että on paljon kapinaa myöskin tätä esivaltaa vastaan noussut uskovienkin puolesta ja erityisesti uskovien puolesta. Ja se on huolestuttavaa, kun ei ymmärretä Jumalan sanan asetettuja lainalaisuuksia, että Jumala on asettanut esivallan kullekin valtiolle sellaiseksi, kun hän se on hyväksi nähnyt. Ja meidän pitää kunnioittaa esivaltaa tietenkin tiettyyn rajaan asti. Mutta tässä todetaan myös sitä, että ei me enää saataisi herjailla eikä riidellä, vaan olla lempeitä ja osoittaa kaikkia sävyisyyttä kaikkia ihmisiä kohtaan. Monta kertaa tässä toistuu sitten tämä asia, että me olemme pelastettu sitä varten, että me olisimme hyviin tekoihin valmiita. Meidän uskon elämämme pitäisi sisältää hyviä tekoja, koska sitä rakkaus teettää meissä. Jumalallinen usko, Jumalalta peräisin oleva usko, synnyttää tekoja luonnollisesti. Ja että meidän tulisi ahkeroida hyvien tekojen harjoittamista. Nämä ovat hyviä ja hyödyllisiä. No niin, tällainen on tässä tämä alku, ja Jumalan tarkoitus on siis kasvattaa meitä. Jo vanhassa liitossa, siellä oli kohta viidennessä Mooseksen kirjassa, siitäkin joskus täällä puhuin kahdeksannessa luvussa, niin otan muutaman jakeen sieltä muistutukseksi, että siellä Israelin kansalle Jumala jo opetti tämän periaatteen, että Jumala kasvattaa omaa kansansa niin kuin isä kasvattaa lastansa. Eli täällä sanotaan kahdeksannessa luvussa viidettä Mooseksen kirjaa,
ensimmäisestä jakeesta 6. jakeeseen tällä tavalla. Pitäkää tarkoin kaikki käskyt, jotka minä tänä päivänä sinulle annan, että eläisitte ja lisääntyisitte ja pääsisitte ottamaan omaksenne sen maan, jonka Herra valalla vannoin on luvannut teidän isillenne. Ja muista kaikki, mitä on tapahtunut sillä tiellä, jota Herra sinun Jumalasi näinä 40 vuotena on sinua kuljettanut erämaassa, nöyryyttääksensä sinua ja koetellaksensa sinua ja tietääksensä, mitä sinun sydämessäsi on. Tahdotko noudattaa hänen käskyjänsä vai etkö? Tässä jo on hyvä muistaa, että niin meillekin on annettu omat käskymme Uudessa liitossa. Rakastaa Jumalaa kaikesta sydämestä, kaikesta sielusta, kaikesta mielestä ja kaikella voimallamme ja lähimmäistämme niin kuin itseämme. Ja tässä on kaikki laki ja profeetat laitettuna näihin 2 käskyyn, niin kuin sanottuun rakkauden kaksoiskäskyyn. Eli meidänkin tulee elää tällaisten käskyjen mukaisesti, että me pääsisimme sinne luvattuun maahan. Ja tässä sitten kerrotaan meille, että tämäkin kansa 40 vuotta joutui olemaan erämaassa. Niin meidänkin elämämme monta kertaa on vuosikausia aivan kuin erämaassa kulkemista. Mutta miksi Jumala kuljettaa meitä erämaassa, on se syy, että hän monta kertaa nöyryyttää meitä siellä erämaassa. Me tarvitsemme sitä nöyryyttämistä. Ja sitten hän koettelee meitä tässä matkan varrella. Hän koettelee ja tutkii meidän sydäntämme. Hän koettelee tietääksensä, mitä sinun sydämessäsi on. Tahdotko noudattaa hänen käskyjensä vai etkö? Eli tahdommeko me alistua Jumalan tahtoon vai emmekö? Siksi me monta kertaa voimme vaeltaa erämaassa 10 vuosia, jopa 40 vuotta, niin kuin Israelin kansa. Mutta me emme millään monesti herää siihen ajatukseen, että tällä kaikella Jumala tahtoo jotain meille puhua. Sitten hän sanoo täällä, että hän nöyryytti sinua ja antoi sinun nähdä nälkää. Ja hän antoi sinulle mannaa syödä, jota et tuntenut ja jota eivät isäsikään tunteneet. Ja opettaaksensa sinut ymmärtämään, että ihminen ei elä ainoastaan leivästä, vaan että hän elää jokaisesta sanasta, joka Herran suusta lähtee. Sinun vaatteesi eivät kuluneet yltäsi, eivätkä sinun jalkasi ajettuneet tänä 40 vuotena. Tiedä siis sydämessäsi, että Herra sinun Jumalasi kasvattaa sinua niin kuin isä kasvattaa poikaansa. Ja noudata Herra sinun Jumalasi käskyjä, vailla hänen teitänsä ja pelkää häntä. Meillä Jumalan lapsina tulisi olla sellainen näkemys Jumalasta, että Jumala on todella totisesti meidän isämme. Ja me totisesti olemme hänen lapsiansa. Ja kun me olemme uudesti syntyneet ylhäältä Jumalan lapsiksi, niin me olemme vauvoja siinä hetkessä. Ja siitä päivästä alkaa meidän uusi elämämme ja vaellusemme Jumalan kanssa, Jeesuksen jalanjälkien jäljessä. Ja meitä kasvatetaan jokaisena päivänä, siitä hetkestä loppuun asti, sen ajan, mitä me täällä elämme tässä ajassa. Se on Jumalan tarkoitus ja se on Jumalan tahto, kasvattaa lapsiansa, että me tulisimme yhä enemmän muistuttamaan Kristusta. Hän voi tehdä ihmeitä meidän elämässämme ja silti me saatamme olla uppiniskaisia. Me saatamme kokea valtavia ihmeitä ja apuja Jumalalta, mutta me silti voimme olla uppiniskaisia kuin Israelin kansa. Emmekä todella näe Jumalan totuutta edessämme, emmekä hänen tarkoitusperiänsä. Ensimmäisessä Korintolaiskirjeen 10. luvussa mainitaan tästä Israelin esikoisasemasta ja esikuvallisesta asemasta. Ja siellä ensimmäisessä Korintolaiskirjeessä 10. luvussa jakeesta 1 eteenpäin jakeeseen 13. Puhutaan siitä, kuinka Israelin kansa sai kasteen Moosekseen pilvessä ja meressä ja söivät samaa hengellistä ruokaa ja joivat samaa hengellistä juomaa. Ja silti hän sanoi 5. jakeessa tässä Korinton kirjeessä Paavali, että mutta useampi heistä Jumala ei mielistynyt, koska he hukkuivat erämaassa. Ja sitten sanotaan, että tämä tapahtui varoittavaksi esimerkiksi meille, että me emme pahaa himoitsisi niin kuin ne himoitsivat. Ja sitten hän kertoo muutamia esimerkkejä, jotka me voimme lukea sieltä vanhasta liitosta, kun me katsomme näiden jakeiden viitteet.
niin siellä sanotaan esimerkiksi 7. jakeesta, älkää myöskään ruvetko epäjumalan palvelijoiksi. 8. jakeessa sanotaan, älkäämme harjoittako haureutta. 9. sanotaan, älkäämme myöskään kiusatko Herraa. Ja 10. sanotaan, että älkää napisko. Älkääkä napisko. Kuinka monta kertaa meidän sydämestämme löytyy epäjumalia, kuinka monta kertaa me harjoitamme oikein fyysisesti haureutta tai hengellistä haureutta, joko sydämessämme, ajatuksissamme tai teoissamme. Kuinka monta kertaa me kiusaamme Herraa. Ja kuinka monta kertaa me napisemme elämässämme Herraa vastaan. Sitten sanotaan 9.11. jakeessa, tämä mikä tapahtui heille on esikuvallista ja on kirjoitettu varoitukseksi meille, joille maailman aikojen loppukausi on tullut. Sen tähden, joka luulee seisovansa, katsokoon ettei lankea. Sitten hän sanoo, että teitä ei ole kohdannut muu kuin inhimillinen kiusaus ja Jumala on uskollinen. Hän ei salli teitä kiusattavan yli voimienne, vaan salliessaan kiusauksen hän valmistaa myös pääsyn siitä niin, että voitte sen kestää. Eli kun me olemme joskus kiusauksessa, tuo kiusaussana, peirasmos, kreikankielinen sana, on ensisijaisesti koettelemus. Se voi olla houkutus tai sitten kiusaus. Eli se on niin kuin koettelemus meidän elämässämme silloin, kun meitä ahdistaa joku asia. Mutta meillä tulee olla ymmärrys Jumalasta, sellainen oikea ymmärrys ja suhde Jumalaan. Jumalan kuva pitää olla oikea. Että me ymmärtäisimme sen, että Jumala ei salli meille mitään sellaista, jota me emme voi kestää. Hän sallii meille kiusauksia ja koettelemuksia, mutta hän valmistaa niistä aina ulospääsy, että me voimme kestää nämä kiusaukset ja koettelemukset elämässä. Monta kertaa tuntuu siltä kiusauksessa ollessa, että tämä on ylitse meidän voimiemme. Miksi Jumala sinä et vastaa? Miksi sinä et kuule, kun minä huudan sinulle? Minä olen vuosia jo tämän saman asian kanssa paininut. Miksi sinä et vastaa, Herra, vaikka minä huutamasta päästyäni niin huudan sinun puoleesi? Me emme aina ymmärrä, miten Jumala meitä kouluttaa. Me emme aina ymmärrä sitä, mikä on hänen tarkoitusperänsä ja mikä on se todellinen asia siellä takana, mitä hän haluaa meille osoittaa. Mutta se meidän tulee olla sydämessämme varma siitä asiasta, että Jumala tietää aina parhaiten. Ja kun me olemme tuollaisessa kiusauksessa ja koettelemuksessa, niin meidän tulee vain luottaa häneen, että hän tietää parhaiten, mitä hän tekee meidän elämässämme. Toisessa Timoteuksen kirjeessä nimittäin meille sanotaan aivan selvästi, että Jumala on uskollinen. Jumala on luotettava. Toisessa Timoteuksen kirjeessä, toisessa luvussa ja jakeessa 11-13 sanotaan näin. Varma on tämä sana, sillä jos olemme kuolleet yhdessä hänen kanssaan, saamme myös hänen kanssaan elää. Jos kärsimme yhdessä, saamme hänen kanssaan myös hallita. Jos kiellämme hänet, on hänkin kieltävä meidät. Jos me olemme uskottomat, pysyy kuitenkin hän uskollisena, sillä itseänsä kieltää hän ei saata. Tässä on nämä lainalaisuudet ilmoitettuna meille Raamatussa. Jos me kuolemme itsellemme hänen kanssaan, siis menemme ristille, jätämme koko elämämme ristille, se vanha elämä, se jää meidän taaksemme ja me tulemme uuteen elämään, Kristuselämään hänen kanssansa, niin silloin me saamme myös hänen kanssaan elää. Jos me suostumme kärsimään yhdessä Kristuksen kanssa tässä maailman keskellä, kristityn nimen tähden, niin me saamme tulevaisuudessa myös hallita hänen kanssaan. Siellä on vakava varoitus, että jos me kiellämme hänen ihmisten edessä, niin hänkin on kieltävä meidät. Tämä on se varmin konsti, millä me voimme luopua uskosta. Ja siihen meitä vainojen aikana sitten ympäri maailmaa yritetään pakottaa luopumaan uskostamme kieltämällä Jeesus Kristus, kieltämällä uskomme häneen. Jos me sydämestämme kiellämme näin,
niin silloin, jos se on meidän sydämemme asenne, sydämemme tila, niin hänkin on meidän kieltävä. Mutta jos me olemme uskottomat, tässä olisi hyvä jossanan kohdalla olla mielestäni, kun me olemme uskottomat. Me olemme niin monta kertaa, rakkaat veljet ja sisaret, uskottomia tässä vaelluksemme aikana. Siellä on meillä valtava vakuus. Jos me epäonnistumme asioissa, jos me epäonnistumme kutsussamme, jos me epäonnistumme niissä asioissa, mitä Jumala laittaa meidän sydämellemme, mitä ikinä meidän sydämelle häneltä tuleekaan palvelutehtävässämme tai lähimmäisemme rakastamisessa, auttamisessamme, niin siellä on varma vakuus, pysyy kuitenkin hän uskollisena. Jumala on sen sanassansa meille luvannut. Siksi kun me epäonnistumme, ei jos, vaan kun me epäonnistumme, kun me olemme uskottomia, me voimme aina tulla isän luokse takaisin, pyytää anteeksi, nöyrtyä hänen edessänsä, ja hän antaa uuden mahdollisuuden. Tässä me näemme Jumalan sanasta, kuinka luotettava hän on. Kun Jeesus oli maan päällä vaeltaessansa, niin hän toi esille tämän luottamussuhteen isän kanssa valtavasti monessa eri tapauksessa. Ja yksi tämmöinen esimerkki nousi sydämelle, kun tätä saarnaa valmistelin, niin oli silloin, kun Jeesus oli Lasaruksen haudalla. Hän oli tullut Jeesus Lasaruksen haudalle, koska hän tunsi Lasaruksen ja hän itki siellä haudalla ja suri sitä, että Lasarus oli poistunut keskuudestaan, heidän keskuudestansa. Niin siellä luetaan tuosta Johanneksen evankeliumin 11. luvusta muutama jae. Siellä Jeesus tuolla haudalla jakeesta 39 alkaen sanoo tällä tavalla. Johanneksen evankeliumin 11. luku 39 jakeesta. Jeesus sanoi, ottakaa kivi pois. Martta, kuolleen sisar, sanoi hänelle, Herra, hän haisee jo, sillä hän on ollut haudassa 4. päivää. Jeesus sanoi hänelle, enkö minä sanonut sinulle, että jos uskoisit, niin sinä näkisit Jumalan kirkkauden. Niin he ottivat kiven pois, ja Jeesus loi silmänsä ylös ja sanoi, Isä, minä kiitän sinua, että olet minua kuullut. Minä kyllä tiesin, että sinä minua aina kuulet, mutta kansan tähden, joka seisoo tässä ympärillä, minä sanon tämän. Minä tämän sanon, että he uskoisivat sinun lähettäneen minut. Ja sen sanottuaan hän huusi suurella äänellä, Lasarus, tule ulos. Ja kuollut tuli ulos, jalat ja kädet siteisiin käärittyyn, ja hänen kasvojensa ympärillä oli kääritty hikiliina. Jeesus sanoi heille, päästäkää hänen ja antakaa hänen mennä. Tässä on valtava osoitus siitä, minkälainen suhde isällä ja pojalla oli ja on. Ja tiedätkö sinä, rakas ystävä, että sinä olet isän poika tai tytär. Ja tähän Jumala haluaa meitä kasvattaa ja kouluttaa tässä elämämme matkan varrella tähän asemaan, missä Jeesus oli maan päällä vaeltaessansa. Kun hän rukoili, hän sanoi, Isä, minä kiitän sinua, että olet minua kuullut. Minkäänlaista epäilystä ei tullut hänen sydämellensä. Minkäänlaista epäluottamusta isää kohtaan hänellä ei ollut. Ei minkäänlaista arvelua. Ja samanlaista meidän suhteemme isään Jumalaan tulisi olla. Se on meille annettu oikeus. Se on meille annettu se valtava etuoikeus, kun Jumalan poika Jeesus Kristus tuli maan päälle ja hän otti päälleensä maailman synnit. Ja hän tuli synniksi. Ja hän kantoi tuon rangaistuksen meidän puolestaan. Jumalan rangaistus oli pojan päällä, että meillä iankaikkinen rauha olisi. Ja että me saisimme tulla lapsen asemaan, jossa me huudamme Abba Isää. Ja hän vakuuttaa meille sanassansa monella eri tavalla. Että jos me ihmiset, jotka me olemme pahoja ihmisiä,
osaamme antaa hyviä lahjoja lapsillemme. Kuinka paljon ennemmin teidän taivaallinen Isä antaa teille Pyhän Hengen, kun te sitä häneltä pyydätte. Tai jotain muuta hyvää. Meillä on mahdollisuus olla koko ajan siinä asemassa, riippumatta siitä, mitä meidän ympärillämme tapahtuu, kun me pääsemme ymmärtämään ja oivaltamaan tuon valtavan Jumalan armon, joka kasvattaa meitä Isän lapsina. Että kun minä pyydän, niin Isä kuulee. Kun minä pyydän Isältä jotain, niin Isä kuulee. Ja jos se on Isän tahdon mukaan pyydetty, niin Hän myös sen antaa. Isä, minä tiedän, että sinä minua kuulet. Tuo on se asema, minkä Jeesus opetti meidät tulemaan, kun Hän näytti, minkälainen Hänen suhteensa oli Isää. Matteuksen evankeliumin tuttu kohta 6. luvussahan kertoo meille tämän myöskin toisella tavalla, jossa puhutaan Jumalan huolenpidosta. Jos me olemme tulleet uudessa syntymän kautta Jumalan lapsiksi, niin me olemme tulleet uuteen liittoon, niin kuin sanotaan. Me olemme uuden liiton lapsia, ja se on sellainen liitto, joka on avioliitto. Se tulee olemaan avioliitto silloin, kun me pääsemme karitsan häihin. Hallelujaa. Me olemme tässä vain morsian asemassa tällä hetkellä, mutta meille on jo luvattu avioliiton kautta tuleva osuutemme tulevasta perinnöstä, jos me vain pysymme uskossa ja luottamuksessamme. Matteuksen evankeliumin 6. luvussa siellä 25 jakeesta eteenpäin sanotaan meille sen tähden, minä sanon teille, älkää murehtiko hengestänne, mitä söisitte tai mitä joisitte, älkääkää ruumiissanne, mitä päälle ne pukisitte. Eikö henki ole enemmän kuin ruoka ja ruumis enemmän kuin vaatteet? Ja sitten sanotaan, että katsokaa taivaan lintuja ja niin edespäin. Ja mitä me vaatteista murehdimme ja kaikesta tästä. Tämmöinen perusopetus, tämmöinen ala-asteen ensimmäisen luokan opetus, kun me lähdemme koulutielle uudesta syntyneen. Tämä on esikoulun, oikeastaan päiväkoulun, tämä päiväkerhonkin, tai onko tämä jopa mikäli lasten tarhan opetus. Tämä on aivan aakkosia ensimmäisiä, rakkaat velit ja sisaret. Ja silti me voimme kipuilla tämän asian kanssa 40-60 vuoden päästä. Se on aika ihmeellistä. Kun Jumala on ottanut meidät omaksensa, niin Hän antaa tällaisen siunauksen meille ja varmuuden, että kun me tiedämme, että me olemme Isän lapsia, niin meille on elatus, vaatetus luvattu. Riippuen tietenkin vähän, miten isi nyt katsoo kullekin soveltuvaksi. Ei meidän saa ajatella, että meidän pitäisi nyt valtavan hienoissa oloissa ja kaikessa sellaisessa pystyä elämään ja sitten vaeltamaan viimeisen päälle muodissa ja niin poispäin. Pois se, vaan siellä sanotaan meille Raamatussa, älkää korkeita tavoiteltu, vaan tyytykää alhaisiin oloihin. Raamatun kaikki aina viesti täytyy laittaa yhteen ja kaikki se täytyy tuoda tasapainoon. Ja jos me jotain anomme Isältä, niin me tiedämme, että me emme ano mitään sellaista, joka ei ole Hänen sanansa mukaista, koska silloin me emme saa sitä. Mutta tässä kaikessa näissä opeissa sanotaan, älkää siis 31 jakeessa, älkää siis murehtiko sanoen, mitä me syömme tai mitä me juomme tai millä me itsemme vaatetamme, sillä tätä kaikkea pakanat tavoittelevat. Teidän taivaallinen Isänne kyllä tietää teidän kaikkea tätä tarvitsevaa. Että täällä hyvinvointimaailmassakin, tässä hyvinvointi Suomessakin, niin uskovakin voi joskus olla niin suuressa hädässä, että hän ei ole ihan varma siitä, että saako hän huomenna syödä vai ei. Hän ei ole ihan varma siitä, että saako hän vaatteet silloin, kun ne entiset menee rikki. Tällaiset huolet pitäisi kokonaan uskovilta häipyä pois, kun pääsee siihen tietoisuuteen, että nämä on itsestään selviä, joista ei tarvitse murehtia. Yksi tietenkin pieni ehto. Ja täällä sanotaan vaan, etsikää ensin Jumalan valtakuntaa ja Hänen vanhurskauttansa. Niin myös kaikki tämä teille annetaan. Eli kun me asetamme Herramme Jeesuksen Kristuksen Jumalan valtakunnan asiat ykköseksi sydämessä. Kun me etsimme Jumalan valtakuntaa elämässämme, eli sitä kutsua, sitä palvelutehtävää, sitä tietä, minkä Jeesus on meille
viitoittanut, mikä on minun paikkani Kristuksen ruumiissa seurakunnassa, mikä on minun paikkani ja tehtäväni siinä yhteisössä, missä minä elän ja palvelen. Mihinkä hän on asettanut minut perheessäni siinä asemassa minä pysyn. Mihinkä hän on asettanut minut sukulaisteni keskellä siinä minä pysyn, ellei muuta ilmoiteta. Mihin hän on asettanut minut töissä, harrastuksissa, alueellisesti, kunnassa, kaupungeissa, maassa. Jos ei muuta ilmoiteta, niin siinä minä pysyn kuin tatti. Pysyköön kukin siinä asemassa, missä hänet on kutsuttu. Mutta kun minä haluan etsiä Jumalan tahtoa elämässäni, niin se on minun ykkösasia aamulla, kun herään. Ja viimeinen asia, kun silmäni ummistan, niin eipä tarvii murehtia, että syönkö huomenna kaurapuuroa vai pelkkää näkkileipää vai mitä. Syön joka tapauksessa sitä, mitä Isä antaa. Ja vaatteet löytyy ja elatus on, että juuri ja juuri pärjää ainakin joka päivä. Joskus voi mennä vähän paremmin. Halleluja. Tällainen on Isämme, joka on antanut meille sanassansa meille lupauksen. No niin, mennään eteenpäin. Ensimmäinen Johanneksen kirja meille vakuuttaa, mä tästä joskus olen myöskin puhunut ja olen pyytänyt, että ottakaapa ja lukekaapa tämä kohta niin, että opettelette tämän ulkoa. Joskus aikoinaan olen rukouksesta ja anomisesta opettanut ja silloin olen tämän kohdan erityisesti tuonut esille ja otan sen nyt kertauksen vuoksi, koska se on kuitenkin unohtunut. Ensimmäinen Johanneksen kirja ja 5. luku 14-15 jakeet sanovat siis näin. Ja tämä on se uskallus, joka meillä on häneen, että jos me jotakin anomme hänen tahtonsa mukaan, niin hän kuulee meitä. Jos me tiedämme hänen kuulevan meitä, mitä ikinä anommekin, niin tiedämme, että meillä myös on kaikki se, mitä olemme häneltä anoneet. Eli tässä on valtava lupaus meille, jos me Isän tahdon mukaan rukoilemme häneltä jotain, me tiedämme, että hän kuulee meitä. Isä, minä tiedän, että sinä minua aina kuulet. Tämä pitää olla se lähtökohta, kun me alamme häneltä anomaan ja rukoilemaan. Ei meillä tarvitse epäillä sitä. Hän tietää meidän tarpeemme jo ennen kuin me sitä pyydämmekään. Mutta sitten kun me tiedämme, että se on myöskin Isän tahdon mukainen rukous, niin silloin me tiedämme, että hän myös vastaa siihen. Se onkin vaikeampi monta kertaa uskoa, eikö vaan? Jos me tiedämme hänen kuulevan meitä, mitä ikinä anommekin, siis hänen tahtonsa mukaan, niin tiedämme, että meillä myös on kaikki se, mitä olemme hänen anoneet. Eli hän antaa tahtonsa mukaan kaiken, mitä me elämäämme tarvitsemme. Meillä voi olla väärä käsitys siitä, että tietenkin mitä me tarvitsemme elämässä. Siksi me rukoilemme paljon turhia rukouksia. Ja onneksi Jumala ei vastaa läheskään suurimpaan osaan meidän rukouksiamme, eikö vaan? Voi meidän elämäämme, minkälaista se voisi olla. Se voisi olla aivan kaaosta. Muistutaan sitä kuitenkin, että täällä Jaakobin kirjeessäkin 4. luvussa sanotaan näin 2. ja 3. jakeessa, että te himoitsette, eikä teillä kuitenkaan ole. Te tapatte ja kiivailette, ettekä voi saavuttaa, te riitelette ja taistelette, teillä ei ole sen tähden, ette te ano. Mutta sitten sanotaan, että te anotte, ettekä saa sen tähden, että te anotte kelvottomasti kuluttaaksenne sen himoissa. Eli hyvä aina muistaa se tasapaino löytää Raamatun sanasta meidän elämäämme, kun me rukoilemme. Kun meillä tulee elämän tilanteita, jossa on ahdistusta ja vaikeuksia ja sellaisia puutteita tai mitä tahansa ne ovatkaan, niin mennään Jumalan sanaan. Pysähdytään elämässämme hetkeksi, otetaan aika lisää, time out. Ja mennään niiden murheidemme ja ajatustemme kanssa oman kammioon. Ja siellä hetki aikaa, vaikkapa sitten mitenkä vähän aikaa onkaan, niin hetki aikaa edes olla ja pysähdytään. Jos on paljon aikaa, niin hyvä olla viettää aikaa vaikka tunteja siellä. Mutta että saa elämänsä rauhoittumaan niiden kaikkien ahdistusten kestää. Ja rukoilla ensimmäisenä, että Jumala johdata minua löytämään vastaus sanasta. Että tulisi ymmärtämään, miten minä voin pyytää näihin ratkaisuihin, näihin ongelmiin, näihin ahdistuksiin. Etten rukoilisi turhaan.
Että rukoilisi sellaista rukousta, johon sinä et joka tapauksessa voi vastata. Kuitenkaan et voi vastata, jos on sanan mukaan väärin. Ja monta kertaa, kuulkaa, siinä hetkessä ja siinä hiljaisuudessa, niin Jumala pääsee puhumaan meille aivan sen asian ytimeen eri tavalla. Ja silloin yhtäkkiä ne ongelmatkin saattaa ratketa ilman sen enempää rukoilemista. Monta kertaa meillä on väärä kuva Jumalasta, väärä kuva omasta elämästämme, väärä kuva omasta tilanteestamme, missä me elämme. Väärä kuva siitä, mitenkä Jumala hoitaa asioita. Siksi meidän rukouksimme ei tule monesti vastauksia. Siellä on lupaus Johanneksen evankeliumissa 15. luvussa, että kuinka tämä liittyy siihen, että me pysymme lujana uskossa ja me pysymme Jeesuksessa, me pysymme Kristuksessa, me pysymme hänen sanassansa kiinni. Koska siellä puhutaan Johanneksen evankeliumin 15. luvussa tästä viinipuusta. Ja siellä sanotaan 7. jakeessa, että jos te pysytte minussa ja minun sanani pysyvät teissä, niin anokaa mitä ikinä tahdotte ja te saatte sen. Jos te pysytte minussa eli Herrassa, hänen tahdossansa, pyrimme elämään ja minun sanassani, eli elämme hänen sanansa mukaan, kukaan ei ole täydellinen tietenkään, mutta jos se meidän sydämemme halu on pyrkimyksemme, niin me voimme anoa mitä ikinä me tahdomme ja me saamme sen, olettaen, että se on siis Jumalan tahdon mukainen. Minä olen joskus kertonutkin tästä, että minulla oli sellainen tilanne, että olin ollut, tuli taloudellinen tarve, sanotaanko näin, tuli taloudellinen tarve, joka oli hurjan suuri, sanotaan näin, kuten tiedätte, niin olen uskon varassa elänyt vuodesta 2006 lähtien periaatteessa, 2007 aloitin palvelutyön, niin 2007 voi sanoa sillä lailla, mutta kuitenkin niin oli joskus 2008-2009, niin ei mitään tuloja, niin kaikki piti rukoilla, ja niin kuin kiitos Jumalalle saa tänäkin päivänä rukoilla, mutta kuitenkin oli siis valtava taloudellinen tarve. En kerronut sen syytä, mutta se oli, että minun piti saada ja perheeni piti saada 5000 euroa. Se on kauhea summa, eikö vaan? Se on ihan hirveä summa. Varsinkin jos puhutaan normaalisti, sulla tulee 10 tai 100 elämässäsi. Niin Jumala, kuulkaa, tämän sanan täältä vaan yhtäkkiä nosti minun tänne sisimpään. Siis Jumalan henki otti tämän sanan tuosta nuon ja kertoi minulle tällaisen sanan. Nousi vahvasti. Tuli, että jos te pysytte minun sanassa ja minun sanani pysyvät teissä, niin anokaa, mitä ikinä tahdotte, nyt te saatte. Se tuli niin vahvana tuossa. Mä säikähdin, että mitä tämä tarkoittaa. Ja mä ajattelin, että no, Herra, olenko minä tosiaan pysynyt sinun sanassasi ja sinussa, niin uskallaanko sitten rukoilla? Ja minulle tuli valtava rohkeus ja luottamus Jumalaan, että kyllä isä sinä näet, että tällainen hirveä tilanne on. Että me todella tarvitsisimme 5000 euroa. Ja minä rukoilin uskossa sen ja se meni niin kuin, että minä vain annoin sen näin ja jotenkin se vaan otettiin se pois. Ja en muista sitä, kun muistini on kaikista huonointa laatua, niin miten se aika meni siinä, mutta ei siinä kauhean kauan mennyt. Niin meille tuli 5000 euroa. Yksi antoi 2000 euroa, toinen antoi 2000 euroa ja kolmannelta taholta tuli 1000 euroa. Ja minä olin aivan puulla vähän lyötynä, että näinkö se Jumala toimii. Ja saimme sen hoidettua, sen asian, mikä oli. Ihan järkyttävää tuollaista kokea, siis Jumalan taholta. Mutta Jumala on uskollinen sanalleensa. Mutta silloin täytyy olla todellinen Jumalan vaikuttama asia ja Jumalan tahdonmukainen tarve. Että älä nyt ala tästä opista sitten rukoilemaan huomenna mitään 5000 euroa itsellesi, jos ei sitä ole oikeasti tarve saada. Mutta Jumalalle on, kuulkaa, kaikki mahdollista. Tämä on tärkeää, että muistaa, että jos me emme pysy hänessä, jos me emme elä hänen sanansa mukaisesti,
jos me kiellämme hänet tai lähdemme väärille teille, niin Jumala ei silloin enää meitä kuule. Kun tuo sokeana syntynyt mies sai kokea Jeesuksen armon, niin hän sai nähdä ensimmäistä kertaa elämässänsä, kun Jeesus hänet paransi. Ja Johanneksen evankeliumin 9. luvussa sitten, kun fariseukset ja kirjanoppineet häntä sitten haastattelivat siellä ja kyselivät, että no, miten on mahdollista, että sinä, joka muka sokean olet syntynyt, että sinä nyt näet ja niin edespäin. Kuka sinut paransi ja nyt vielä, oliko se sapattikin vielä siellä? Enpä muista. Mutta olipa niin tai näin, niin kuitenkin tässä Johanneksen evankeliumin 9. luvussa, niin täällä sitten 31 jakeessa lausuu Jumalan hengen vaikuttamana tällä tavalla tämä parantunut, että me tiedämme, ettei Jumala kuule syntisiä, vaan joka on Jumalaa pelkääväinen ja tekee hänen tahtonsa, sitä hän kuulee. Ja me löydämme kauttaaltaan tämän periaatteen, että jos me elämme synnissä tai jos on ihminen syntinen eikä ole Jumalaa pelkääväinen, niin häntä ei Jumala kuule. Tietenkin jos hän etsii Jumalalta armoa pelastuaksensa, silloin totta kai Jumala vastaa. Mutta täällä psalmissa 66 ja 18 jakeessa sanotaan myöskin näin, että jos minulla olisi vääryys sydämessäni, ei Herra minua kuulisi. Ja tonkin sanan kohdalla on hyvä pysähtyä joskus, että mikä tämä vääryys voisi olla sydämessä. Se vääryys saattaa olla sellainen, että siinä on oman edun tavoittelu kysymyksessä, jos rukoilee jotain. Eli haluaa jotain sellaista, mikä on ikään kuin kuluttaisi sitä himoissa. Saattaa olla, että elämän tilanteessa etsii sellaista vastausta, jota ei Jumala voi antaa, koska se elämän tilanne on annettu koettelemukseksi. Se elämän tilanne, se ahdistus tai joku muu asia siellä, tai kiusaus tai kärsimys, voi olla vaikka sairaus, niin se voi olla sillä hetkellä koulutuksen vaihe uskovan elämässä. Se saattaa olla koulutuksen vaihe monella tavalla ihmisen uskovan elämässä, ja siksi Jumala ei voi ottaa sitä pois ennen kuin hänen koulutuksensa tavoite on täyttynyt. Jos esimerkiksi mä muistan, kun Jumala puhutteli myöskin tässä asiassa sillä tavalla, että jos rukoilee puolisonsa pelastumista, niin onko motiivi siihen pelastumiseen se, että minulla elämä olisi helpompaa? Olisiko se, että avioliitto olisi parempaa, se motiivi rukoilla puolison pelastamista? Ja silloin Jumala voi murtaa, kun hän paljastaa tällä tavalla, että kuinka syntinen ja paha minun sydämeni onkaan, kun minä rukoilenkin itsekkäästä, petollisesta lähtökohdasta tätä tilannetta, tätä asiaa. Että minähän rukoilen itsekkäästä syystä tätä vain, että minun elämän tilanteeni parantuisi, eikä minulla ole minkäänlaista tuskaa, ei minkäänlaista hätää oikeasti oman rakkaani, oman puolisoni sielutilasta. Ja sitten kun Jumala pääsee murtamaan tällä lailla, paljastaa sen mätäpaiseen siinä sydämessä, sen pahuuden sydämessä, ja ihminen saa murtua Jumalan edessä, pyytää anteeksi, kuinka itsekäs se syntinen olen ollut, kun olen rukoillut sen tähden puolisoni tai kenen tahansa puolesta. Että tuo nykyinen kiusantekijä ikään kuin poistuisi minun elämästä. Enkä olekaan saanut kokea hätää hänen sielunsa tilan puolesta. Vasta silloin, kun Jumala saa muuttaa sydämen, murtaa ne, että me näemme kadotukseen matkalla olevat ihmiset sellaisesta näkökulmasta, miten Jumala näkee, me voimme rukoilla heidän pelastumistansa. Psalmissa 50 meille luvataan myöskin tämä asia. Jumala lupaa meitä auttaa hädän hetkellä. Siitä ei ole koskaan kysymys, etteikö hän halua auttaa. Psalmi 50 jae 15, tämä Jumalan puhelinnumero, niin kuin sanotaan, hätänumero, sanoo näin, että ja avuksesi huuda minua hädän päivänä, niin minä tahdon auttaa sinua, sinun pitää kunnioittaa minua.
Jos on hätä, niin tässä luvataan, että Jumala tahtoo auttaa. Mutta hän sanoo myös samalla, sinun pitää kunnioittaa minua. Ja täällä sanotaan 23 jakeessa, mitä tarkoittaa muun muassa Jumalan kunnioittaminen. Siinä sanotaan, joka kiitosta uhraa, se kunnioittaa minua. Joka ottaa tiestänsä vaarin, sen minä annan nähdä Jumalan autuuden. Muistetaan kiittää Jumalaa kaikesta elämästämme. Olipa se meidän mielestämme, kuinka ruusuista milloinkakin tahansa. Kun Jumalan kädestä on elämämme tullut ja Jumala pitää yllä meidän elämämme joka päivä, meidän tulee muistaa kiittää joka päivä meidän elämästämme. Silloin me osoitamme kunnioitusta Jumalaa. Mutta jos me joka päivä marisemme ja napisemme ja valitamme, niin me emme kunnioita Jumalaa. Me valitamme olosuhteista, valitamme mitä meidän ympärillämme tapahtuu, valitamme meidän työstämme, valitamme meidän työympäristöstämme, työkavereista, eläkeseuran ystävistä tai kenestä tahansa ihmisistä, perheenjäsenistämme, sukulaisistamme. Valitamme jos siitä, jos tästä. Marisemme koko ajan. Me emme kunnioita Jumalaa, koska Jumala on tämän elämän juuri sellaisena, kuin se nyt on antanut meille elettäväksi. Siinä asemassa, missä meidät on kutsuttu. Mutta kun me alamme kiittämään kaikesta pienestäkin meidän elämässämme, niin asiat alkavat muuttumaan. Ja mekin alamme näkemään asiat toisella tavalla. Ne ennen vaikealta tuntuneet asiat eivät kenties enää tunnukaan vaikeilta. Ne suurilta ongelmilta tuntuvat asiat eivät enää olekaan suuria ongelmia. Ne ovat pieniä ongelmia. Tai ne ovat ongelmia, jotka ovat häipyneet kokonaan elämästä. Meitä Jumala tahtoo kasvattaa, rakkaat ystävät. Joka ikistä meitä yksilönä. Ja silloin yleensä, jos meidän elämässämme jotain tapahtuu, mitä tahansa, niin se on juuri minua tai sinua varten. Ei sitä, että Jumala haluaisi muuttaa meidän ympärillämme olevat ihmiset. Kyllä hän senkin tekee, mutta hän haluaa ennen kaikkea muuttaa minut, kun hän tällä tavalla ilmestyy elämässä. Jaakobin kirjeen ensimmäisessä luvussa puhutaan tästä rukouksesta ja anomisesta vielä. Jaakobin kirjeen ensimmäisessä luvussa sanotaan toisesta neljänteen jakeeseen näin. Veljeni, pitäkää pelkkänä ilona, kun joudutte moninaisiin kiusauksiin. Ja tässä on jälleen tämä peirasmos-sana kiusauksiin, eli koettelemus. Pelkkänä ilona pitää pitää sitä, kun me joudumme. Ei täällä sanota, että kun me saatamme joutua, vaan kun me joudumme. Ei tässä ole myöskään, että jos joudumme, vaan huom, kun joudumme moninaisiin koettelemuksiin, kiusauksiin. Tietäen, että teidän uskonne kestäväisyys koetuksissa saa aikaan kärsivällisyyttä. Ne nuoret uskovat hätähousut, niin kyllä ne iän myötä pikkuhiljalleen kärsivällisemmiksi käyvät. Niin kuin meille itse kullekin on toivon mukaan käynyt. Mutta ne eivät tule muiden kuin koettelemusten kautta. Ei tule muiden kuin kärsimysten kautta. Se kärsivällisyys ei kasva, jos meillä on kaikki koko ajan hyvin. Kiitos Jumalalle, että ei ole hyvin aina asiat. Vaikka ne ovatkin. Aina Jumalassa, Jeesuksessa, Kristuksessa, kaikki on hyvin. Halleluja. Sitten sanotaan täällä neljännessä jakeessa, ja kärsivällisyys tuottakoon täydellisen teon, että te olisitte täydelliset ja eheät, ettekä missään puuttuvaiset. Tämä kärsivällisyyskoulu, niin se kasvattaa meitä, että me osaisimme elää niin, että me tuottaisimme täydellisiä tekoja, eli tekoja, jotka ovat rakkaudessa tehtyjä. Sitten siinä sanotaan tällä tavalla 5-8 jakeeseen, mutta jos joltakin teistä puuttuu viisautta, ja tämmöisissä koettelemuksissa ennen kaikkea voi tulla juuri se eteen meille, että nyt minä en Herra ymmärrä. Herra, mä en ymmärrä enää yhtään mitään, mitä tämä tarkoittaa. Miksi tämä jatkuu? Miksi tämä on vuosikausia, tämä sama tilanne aina vain elämässä? Silloin me tarvitaan viisautta ja Jumala tässäkin sanoo, että jos meiltä puuttuu niin kuin meiltä varmasti kaikilta puuttuu viisautta, niin me anomme sitä, anokoon sitä Jumalalta.
joka antaa kaikille alttiisti ja soimaamatta, niin se hänelle annetaan. Mutta anokoon uskossa, ollenkaan epäilemättä. Tässä päästään takaisin siihen ihanaan asiaan, missä Jeesus opettaa meitä. Isä, minä tiedän, että sinä minua aina kuulet. Ja jos minulla on ongelma elämässä, jos minulla on elämässä myrsky, niin että minä tiedä, mikä tämä myrsky oikein on ja miten täältä pääsisin ulos. Niin silloin Jumalan sanassa löytyy meille vahva vakuutus siitä, että Jumala lupaa antaa meille viisautta, ymmärrystä. Eikä hän soimaa meitä, ei hän tule sanomaan, voi sinä tyhmä lapseni, vaan hän antaa viisautta. Ja siksi me voimme uskossa luottaen Jumalaan anoa, niin kuin tuo uskossa sana pis tarkoittaa, että me voimme luottaa, olla uskollisia, tietää, että Jumala on uskollinen. Ja me saamme sen. Mutta jos me epäilemme koko ajan, kun me pyydämme, niin täällä sanotaan sillä, joka epäilee, on meren aallon kaltainen, jota tuuli ajaa ja heittelee. Älköön sellainen ihminen, luulko Herralta mitään saavansa. Kaksimielinen mies, epävakainen kaikilla teillä. Voi Herra armahda, kuinka usein me olemme tämän kaltaisia, epäileväisiä, meren aallon kaltaisia, kun me pyydämme jotain. Usko on luja luottamus siihen, mitä toivotaan. Ojentautuminen sen mukaan, mikä ei näy. Näinhän sanotaan hebrealaiskirjan 11. luvussa yksi ensimmäisen jakeessa. Usko on luja luottamus siihen, mitä toivotaan. Ojentautuminen sen mukaan, mikä ei näy, tai niin kuin Raamattu kansalle käännös sanoo, että varmuus siitä, mikä ei näy. Tässä ei ole kysymys mistään toivotaan lauluohjelmasta, vaan tämä sana, mikä tässä on, niin pitäisi ennemminkin ehkä kääntää odotetaan. Eli usko on luja luottamus siihen, mitä odotetaan. Eli tämä lähtee siitä, että usko ei ole sitä, että minusta nyt tuntuu siltä, että minulla on vahva usko. Ja silloin minä voin rukoilla, kun minusta tuntuu joku sellainen tunne täällä, että minulla on vahva usko. Ja silloin kun minä tunnen, että minulla on vahva usko, niin minä voin rukoilla uskon rukouksen. Ja silloin se on harras se uskon rukous. Ja silloin me saamme vastauksen. Ei, vaan usko, jonka Jumala vaikuttaa meissä. Jumala antaa siis meille uskon. Meillä ei ole kenelläkään minkäänlaista uskoa, joka olisi pysyvä tai kestävä. Mutta Jumalan antama usko vaikuttaa tällä tavalla meissä. Että kun hän on antanut uskon meidän sydämeemme, niin meillä on silloin luottamus häneen. Että jos mitä tahansa me hänen antan tahtonsa mukaan anomme, niin hän kuulee meitä. Ja kun me tiedämme, että hän kuulee meitä, niin hän myös antaa meille silloin sen, mitä me häneltä anomme. Ja silloin me voimme elää ikään kuin se olisi jo tulossa. Kun me aikamme olemme sydäntämme purkaneet Jumalalle, niin täytyy tapahtua niin, että me alamme siinä purkauksessamme luottamaan Jumalaan, ja silloin tämä anominen muuttuu kiitokseksi. Eihän siitä tule mitään, jos minä rukoilen päivästä, viikosta ja vuodesta toiseen sama asia. Epäluottamuksessa, epävarmuudessa, että vastaatkohan sinä koskaan Jumala, kuuletkohan sinä ollenkaan minua. Se on epäuskon rukous. Vaan kun meillä on todellinen tarve, niin Jumalassa tuleva usko vaikuttaa meissä sen, että me rukoilemme tuskamme hänelle, asiamme hänelle, ja silloin hän ottaa sen vastaan, ja se otetaan meiltä pois. Ja me olemme kiitosmielisiä siinä, että Isä, sinä minua aina kuulet. Ja sen jälkeen minä alan vain kiittämään ja odottamaan sitä uskossa, luottamuksessa Jumalaan, että se tulee jonain hetkenä, jonain päivänä. Ei niin kuin minä tahdon, ei niin kuin se päivä, jolloin minä ajattelen, vaan juuri silloin oikealla hetkellä, juuri kun laskussa on eräpäivä. Esimerkiksi.
ei päivää ennen, ei viikkoa ennen, vaan juuri sinä päivänä, kun se on eräpäivä on. Ja vain Jumala tietää, milloin missäkin asiassa on oikea eräpäivä. Ja me emme näe mitään tapahtuvaksi, kun me olemme rukoilleet. Me voimme saada luottamuksen sisimpäämme, että se tulee tapahtumaan, mutta me emme näe mitään. Yleensä ne asiat menee pahemmaksi, koska se on koettelemusta. Mutta tämä on tärkeä asia muistaa, että me emme hetkeäkään epäile Jumalaa. Koska ei ole mitään syytä, miksi häntä epäile. Jos menet omaan itseesi ja sanot tänä päivänä, että no silloin Jumala petti minut. Ja minä haluan sen kuulla. Jos joku täällä läsnäolijoista on joskus kokenut, että Jumala petti minut. Sinä ja sinä päivänä. Sinä siinä hetkessä, niin kerro minulle. Minä osoitan sen täysin vääräksi. Se on mahdotonta. Jumala ei koskaan meitä petä. Siksi me voimme täysin turvallisesti olla luottamuksessa meidän isäämme, koska me olemme hänen lapsiamme. Vielä tämä tuttu kohta Filippiläiskirjan 4. luvusta vakuuttaa meille tässä, kun me rukoilemme Filippiläiskirjeen 4. luvussa 6-7 jakeessa sanotaan nämä tutut sanat. Älkää mistään murehtiko, vaan kaikessa saattakaa pyyntönne rukouksella ja anomisella kiitoksen kanssa Jumalalle tietääksi. Tämä on niin valtavan ihana jae. Että ei tarvitse murehtia, mutta jos tulee murhe, niin mitä silloin tehdään? Jos tulee joku asia sydämelle, niin mitä silloin tehdään? Ei ole tarkoitus alkaa märehtimään ja murehtimaan itse, vaan kaikki asiat tällaiset tuodaan tiettäväksi Jumalalle. Kiitos, Isä, että sinä minua kuulet. Kun minä tänään, Isä, sinulle poikasi Jeesuksen nimessä, kerron nämä asiat, jotka sinä jo tiedät. Tänään tuli sellainen ja sellainen tilanne vastaan. Isä, kiitos, että vastaan. Kiitos, että autat. Ja sitten sitä kautta, kun me lähestytään Jumalaa, niin tiedätkö, että Jumalan rauha, joka on kaikkia ymmärrystä ylempi, on varjeleva teidän sydämenne ja ajatuksenne Kristuksessa, Jeesuksessa. Ja niin me pääsemme vapaaksi näistä taakoista. Ja niin me voimme myöskin päästä sairauksista vapaaksi, joissa meillä on sydänsairauksia, sydänverisuonisairauksia, jotka ovat tulleet sen takia, että me murehdimme. Voi olla, että meidän mielemme on häiriintynyt, tai me olemme saaneet mielenterveysongelmia, koska ne ovat johtuneet vuosikausia jatkuneesta epäluottamuksesta Jumalaan ja väärään murehtimiseen meidän elämässämme. Tämä on yksi asia, mitä meidän täytyy myöskin huomioida. Terve sydän, terve mieli voi johtua vain ja ainoastaan oikeasta elämäntavasta, oikeasta tämmöisistä elämäntottumuksista ja sitten myöskin oikeasta suhteesta Jumalaan. Mutta tietenkin, siltikin voimme sairastua. Tämä on yksi asia. Jumalan lapsella on etuoikeus ja tiedätkö, nyt tärkeä asia jokaiselle meille. Jumalan lapsella, jokaisella on itse etuoikeus rukoilla Jumalaa. Koska isä kuulee, isä haluaa kasvattaa lapsiansa henkilökohtaiseen Jumalan suhteeseen niin, että me itse pyydämme häneltä. Koska meillä ei pidä enää olevan mitään välimiehiä täällä. Ain yksi välimies, ja hän on Jeesus Kristus. Ja kun hän sanoo, että mitä ikinä te anotte minun nimessäni, niin isä sen teille antaa. Meillä on nyt uudessa liitossa valtava etuoikeus rukoilla isää Jumalaa poikansa Jeesuksen nimessä. Ja hän on luvannut, että hän kuulee ja vastaa. Siksi sinä ja minä, älkäämme pienissä asioissa, arjen askareissa, lähettäkö esirukouspyyntöjä, soittako Herran palvelijoille päivästä toiseen. Jos meillä on itsellä kerran tällainen valtava ihana asia, että me saamme pyytää kaikkia isältä suoraan. Ymmärrätkö?
Sinä et usko Jumalaan isänä, auttajana, jos sinä pyydät rukousta toisilta ihmisiltä. Se on se lähtökohta, mitä pitää miettiä. Etkö sinä itse usko, että Jumala sinua kuulee, kun sinä pyydät rukousta toisilta? Se on se lähtökohta, mikä pitää muistaa, jotta ei sellaisesta lähtökohdasta lähdetä liikenteeseen, koska niin moni uskova elää sellaisessa tilanteessa, että he luulevat, että Jumala kuulee jonkun toisen rukouksen paremmin. Jos Jumala ei kuule sinun rukoustasi vuosikymmeniin, niin silloin sinulla ja sinun Jumalasuhteellasi on jotain pielessä. Ja se ei muutu siitä miksikään, jos sinä pyydät toisten rukoilemaan asioitasi puolesta. Jos olet Jumalan lapsi, niin Jumalan lapselle isä on luvannut vastata. Siksi rukoile itse, koska se on sinun elämäsi koulutusta ja harjoitusta ja tiedä, että Jumala jokaisen rukouksesi kuulee. Eläs, jos et elä synnissä. Ja silloinkin kun rukoilet ja elät synnissä, niin Jumala kyllä sen sinulle kertoo. Jos haluat vaan kuulla. Jos haluat avata korvasi ja silmäsi ja sydämesi kuulemaan, että Jumala osoittaa sen elämässäsi, miksi hän ei vastaa sinulle. Miksi hän ei puutu sinun elämäsi tilanteeseen. Joskus on tällainen hyvä ajatus, joku on tehnyt tällaisen tyyneysrukouksen nimellä kulkevan. Tämä on monenkin hengenmiehen nimille laitettu, vaikka tämän alkuperäistä esittäjää ei tiedetäkään varmaksi. On tämmöinen niin sanottu tyyneysrukous, joka sanoo näin, että Jumala suokoon minulle tyyneyttä hyväksyä ne asiat, joita en voi muuttaa. Rohkeutta muuttaa niitä asioita, joita voi, ja viisautta erottaa nämä toisistaan. AA-kerhossa kuulemma rukoillaan tällaista, muun muassa. Tämä on hyvä rukous. Jumala suokoon minulle tyyneyttä hyväksyä ne asiat, joita en voi muuttaa. Ja monestihan se on näin, rakkaat ystävät, että me yritetään rukoilla sellaisia asioita, joita Jumala ei koskaan aiokaan muuttaa. Ja meidän tulisi hyväksyä ne asiat elämässämme, joita oikeasti ei edes tarvitse muuttaa. Joita en voi muuttaa. Rohkeutta muuttaa niitä asioita, joita voi. Ja yleensä ne asiat on sellaisia, joita minun hallussani on, jotka ovat minua henkilökohtaisesti koskevia asioita. Ja viisautta erottaa nämä toisistaan. Monta kertaa me yritämme muuttaa asioita jopa rukoilemalla, jotka ovat toisten ihmisten elämään kuuluvia asioita monta kertaa. No vielä haluan lisäksi sanoa tähän näin, että kristittyjen asemasta sen verran, tähän liittyen tähän rukoukseen ja anomiseen myöskin, että kristityn asemahan on sellainen, joka meidän pitää huomioida kaikessa meidän rukouselämässämme myöskin ja siinä vaelluksessamme. Että kristityn asema on se, että meillä on ahdistus maailmassa. Se on meidän synnyin oikeutemme. Halleluja! Jumalan sana sanoo muun muassa Johanneksen evankeliumin 16. luvussa 33 jakeessa. Tämän minä olen teille puhunut, että teillä olisi minussa rauha. Maailmassa teillä on ahdistus, mutta olkaa turvallisella mielellä. Minä olen voittanut maailman, sanoi Jeesus. Monta kertaa uskovan elämä on sen takia sillä lailla sekaisin ja kaauksessa, kun hän ei yksinkertaisesti ymmärrä tätä ensimmäistä opetusta siitä, että meillä on ahdistus aina täällä maailmassa vaeltaessa. Jeesushan sanoo Matteuksen evankeliumin 7. luvussa, jo tällä lailla autuaksi julistuksessa 10-12 jakeessa näin, että autuaita ovat ne, joita vanhurskauden tähden vainotaan, sillä heidän on taivasten valtakunta. Autuaita olette te, kun ihmiset minun tähteni teitä solvaavat ja vainoavat ja valhetellen puhuvat teistä kaikki näistä pahaa. Iloitkaa ja riemuitkaa, sillä teidän palkkanne on suuri taivaissa, sillä samoin he vainosivat profeettoja, jotka olivat ennen teitä. Tämä on siis meidän etuoikeutemme, kristittynä olla vainottuna. Ja kun meitä solvataan ja valhetellen puhutaan meistä kaikki näistä pahaa, se on luonnollinen elämämme tila, rakkaat ystävät. Silloin kun me ymmärrämme tämän tilan tai asemamme Jumalan lapsina,
että se kuuluu meidän elämäämme, niin me emme silloin rukoile niitä pois elämästä. Vain ennemmin meidän tulee rukoilla, että me kestämme niiden vainojen keskellä. Ja että me opimme niistä rakastamaan niitä, jotka meitä vainoavat. Autuaita ovat rauhantekijät, sillä heidät pitää Jumalan lapsiksi kutsuttavan, sanotaan 9. jakeessa. Eli jos meitä vainotaan, jos meille tehdään pahaa, jos meitä solvataan, jos meistä valehdellaan, niin me emme itse puutu siihen mitenkään. Me emme lähde kinaamaan, me emme lähde valehtelemaan, me emme lähde puolustelemaan, me emme lähde mitään tekemään sen asian puolesta, koska se kuuluu meille. Me vain rukoilemme, että me kestämme niitä vainoja ja me kasvamme siinä koulutuksessa ja kärsimyksessä ja että me osaamme rakastaa kaikkia ihmisiä, niitä, jotka meitä vainoavat. Jeesus lähetti opetuslapset, niin hän sanoo Matteuksen evankeliumin 10. luvussa tällaiset valtavan rakkaudelliset sanat näin ja sellaiset rohkaisevat sanat, Matteus 10.16. Katso, minä lähetän teidät niin kuin lampaat susien keskelle. Olkaa siis älykkäät kuin käärmeet ja viattomat kuin kyykkyset. Tällainen mahtava tilanne on meillä, että me eletään täällä maailmassa niin kuin lampaat eläisivät susien keskellä. Meillä Kuortanilla kävi viime viikolla, kun se oli vain edellisellä viikolla. Kuitenkin tässä lähipäivinä kävi susi keskustassa raatelemassa 3 lammasta. Tiedämme, mitä susi tekee. Susi raatelee meitäkin koko ajan, kun me elämme maailmassa. Nuo sudet ovat koko ajan meidän ympärillä. Monesti sudet ovat myöskin uskovien keskuudessa. On lammasten vaatteisiin puettuja susia. Ne raatelevat meitä mennen tullen. Mutta täällä sanotaan, Matteuksen evankeliumin 10. luvussa 21-22 jakeessa meidän uskovan elämästä, varsinkin viimeisinä päivinä. Ja veli antaa veljensä kuolemaan ja isä lapsensa. Ja lapset nousevat vanhempiansa vastaan ja tappavat heidät. Ja te joudutte kaikkien vihattaviksi minun nimeni tähden, mutta joka vahvana pysyy loppuun asti, se pelastuu. Tämä on meidän osamme. Kaikkien vihattaviksi me joudumme lopulta. Mutta meidän tulee uskossa lujasti luottaa Jumala, että Jumala vie meidät perille asti. Kaikista huolimatta. 28 jae sanoo, älkää veljätkö niitä, jotka tappavat ruumiin, mutta eivät voi tappaa sielua, vaan ennemmin veljätkää häntä, joka voi sekä sielun että ruumiin hukuttaa helvettiin. Tässä Jeesus opettaa meille sitä oikeaa asemaamme maailman ihmisten ja maailman keskellä, että me olemme koko ajan maailman ahdistuksissa. Me olemme koko ajan vihan ja riidan ja kaiken halveksunnan ja solvauksen ja panettelun kohteja. Meitä ei rakasteta maailman taholta. Emme me voi sitä odottaa silloin. Mutta me emme voi alistua siihen asemaan sillä tavalla, että me mukautuisimme siinä tilanteessa. Että me alkaisimme luovuttamaan asemiamme Kristuksessa. Että me luopuisimme seuraamasta Jeesusta. Että me kieltäisimme todistamasta Herrasta siinäkin ympäristössä, missä tällaista koemme. Me emme voi luopua siitä kutsusta, mikä meillä on. Meidän pitää Jumala valtakunnan asiat ykkösenä sydämessämme, vaikka meille kävisi kuinka. Siksi meidän tulee peljätä Herraa kaikissa näissä asioissa kaikkein ensimmäisenä ja viimeisenä, koska hän yksin voi tuomita meidän sielumme joko iankaikkiseen elämään taivaaseen tai iankaikkiseen elämään kadotuksessa. 32 jakeesta eteenpäin sanotaan, sen tähden jokaisen, joka tunnustaa minut ihmisten edessä, minäkin tunnustan isäni edessä, joka on taivaissa. Tässä tullaan siihen saman kohtaan, mikä oli aiemmin, jos me kiellämme hänet, on hänkin kieltävä meidän. Herra haluaa vahvistaa uskovia tänä aikana, viimeisinä päivinä, pysymään lujasti Kristuskalliolla,
ja elämään valona ja suolana tässä maailman pimenevässä ajassa, että me emme kiellä todistusta hänestä. Siellä hän sanoo, mutta joka kieltää minut ihmisten edessä, sen minä kiellän isäni edessä, joka on taivaissa. Älkää luulko, että minä olen tullut tuomaan rauhaa maan päälle. En ole tullut tuomaan rauhaa, vaan miekan, sillä minä olen tullut nostamaan pojan riitaan isänsä vastaan, ja tyttären äitiensä vastaan, ja minian anoppiansa vastaan, ja ihmisen vihamiehiksi tulevat hänen omat perhekuntalaisensa. Jos et sinä tätä ymmärrä, tätä aakkosten alkupäätä, että tällainen on sinun ja minun asema, niin sinun ja minun elämästä voi tulla hirveän vaikeata. Me taistelemme ilmaan hosuen, me rukoilemme turhia rukouksia, me tuskailemme ja ahdistumme asioista, jotka kuuluvat, rakkaat ystävät, meidän elämäämme. Jos sinulla on elämässä tilanne, että sinua solvataan, ja sinua parjataan, ja sinua ei arvosteta, ja sinua ei kunnioiteta, ja sinulle halutaan pelkkää pahaa koko ajan, tai jotain sellaista, mitä sinä et mielestäsi ansaitse. Pysähdy, rakas ystävä, miettimään, että miksi sinulle on annettu näin valtavan suuri armo, että saat kokea sellaista, koska armo on annettu kasvattamaan Kristuksen kaltaisuutta. Sillä asemallasi on juuri joku tehtävä sinun elämääsi. Sillä tilanteellasi on joku tarkoitus sinun elämääsi. Siihen kutsuusi, mikä Jumala on sinulle antanut. Sinusta tehdään vahvempaa. Seisomaan suuremmissa myrskyissä. Että sinun uskosi kasvaisi. Voi teitä te vähäuskoiset, huusi Jeesus, kun he olivat merellä tai siellä Galilean merellä, Galilean järvellä. Ja myrsky nousi sinne ja mitä? Jeesus nukkuu vaan peräkeulassa. Jeesus, etkö sinä edes välitä, että me hukumme? Pieni myrskytuuli tuli. Ja oli opetuslapset heti hädässä, että he hukkuu, vaikka Jeesus on vieressä. Jeesus vaan nukkuu ja me hukutaan. Jeesus nousee, nuhtelee tuulta ja merta vaikenee, ole hiljaa, ja sanoo, mitä te vähän uskoisitte, pelkäätte. Eihän meillä ole mitään peljättävää. Vaikka mitä meidän ympärillämme tapahtuu, vaikka leijona ärjyisi meidän ympärillä, niin kuin kiljuva jalopeura hän etsii, kenen hän saisi niellä. Hän on koko ajan meidän ympärillämme, jos me hänestä välitämme. Hän voi tulla rakkaittemmekin kautta. Hän voi tulla läheistemme kautta. Hän voi tulla jopa uskon veljen sisarienkin kautta. Jos hän saa otteen jostain sillä tavalla. Mutta jos sinä, minä olemme kuolleet itsellemme. Jos me olemme kuolleet, niin kuollut ruumis makaa tuossa. Jos sitä potkitaan päähän tai mitä tahansa sille tehdään, eihän se siihen satu. Siihen Jumala haluaa lapsensa viedä, että me ymmärrämme tämän meidän asemamme. Ja silloin, kun me ymmärrämme ja pääsemme voittoon hänen kanssansa näissä asioissa, me saamme levon. Me saamme rauhan. Ja vihollinen ei voi enää meitä samoilla asioilla kiusata, koska sillä ei ole mitään tehoa. Hän sanoo sitten, että joka rakastaa isänsä, 37 jakeessa Matteus 10, joka rakastaa isänsä tai äitiänsä enemmän kuin minua, se ei ole minulle sovelias. Joka rakastaa poikaansa tai tytärtänsä enemmän kuin minua, se ei ole minulle sovelias. Ja joka ei ota ristiänsä ja seuraa minua, se ei ole minulle sovelias. Sitten hän sanoo, joka löytää elämänsä, kadottaa sen. Ja joka kadottaa elämänsä, minun tähteni, hän löytää sen. Eli hän sanoo kaikessa tässä, että seuraa sinä poika, seuraa sinä tyttö minua. Ja kaikessa mitä minä sinulle sanon, pysy minulle uskollisena. Ja minä pidän kaikesta muusta huolta. Tähän kaikkeen Herra haluaa meitä opettaa. Ja sitten on se totuus täällä Matteuksen evankeliumin 5. luvussa myöskin ilmoitettu.
43-44 jakeessa, jossa Jeesus sanoi niille kirjanoppineille, että te olette kuulleet sanotuksi, rakasta lähimmäistäsi ja vihaa vihollistasi. Mutta minä sanon teille, rakastakaa vihollisianne ja rukoilkaa niiden puolesta, jotka teitä vainoavat. Ei niin, että Herra rakas, sä näet, kuinka minä olen vainottuna ja ahdistettuna, kiusattuna ja varjattuna ja minusta valhetellaan ja minä olen mitään ansainnut näistä. Minä olen elänyt totuudessa. Muuta sinä, Herra, tuo ihminen tai nuo ihmiset, jotka niin tekevät. Ei. Vaan että me rukoilemme niiden puolesta, jotka vainoavat meitä, että me osaisimme rakastaa heitä. Osaisimme rakastaa heidät Kristukselle, antaa kaiken anteeksi, kun he rikkovat meitä päivästä toiseen, tekevät meille pahaa, että me voimme elää anteeksi antamuksessa. Jumala on voimallinen muuttamaan kenen tahansa sydämen, kun hän saa meidän sydämet ensin muutettua. Ja muistetaan, veljet ja sisaret, kun Kristus kärsi meidän puolestamme kaiken, hän kärsi kaiken syyttömänä. Hän on meidän esikuvamme, hän on niin sanottu roolimalli meille. Hän on antanut meille tien viitan, jota me seuraamme, ja se on Jeesus. Hän on tuo tie, totuus ja elämä. Että me emme unhoittaisi sitä, kuinka paljon hän oli valmis luopumaan meidän tähtemme, kuinka paljosta hän luopui ja kuinka paljon hän kärsi meidän puolestamme. Emme me kukaan ansaitse mitään muuta kuin helvetin kadotustuomio. Jos me alamme vaatimaan itsellemme ansiomme mukaan, niin se mitä me ansiomme mukaan saamme on kadotus. On helvetin tuli, koska me olemme kaikki syntisiä. Me olemme kaikki langenneet pois Jumalan kirkkaudesta. Meillä ei ole mitään ansioita vietävänä Jeesuksen luokse viimeisenä päivänä. Meillä on tyhjät kädet, rakkaat ystävät. Ei meidän käsissämme ole mitään, millä me voimme perille päästä. Se on ainoastaan Jeesuksen verihaavoitetut kädet, jossa vuoti tuo kallis Golgatan veri, joka lunasti meidät kaikista synkkyydestä, pimeydestä, saastasta, kaikista haureudesta, irstaudesta, valheesta, kaikesta väärästä, kaikesta laittomuudesta. Se on armosta annettu meille. Ensimmäinen Pietarin kirje, toinen luku sanoo meille täällä. Kun tuossa armosta aloitimme, niin päätämmekin tänne armon puolelle jälleen. Ensimmäinen Pietarin kirje, toinen luku 19 jakeesta 23 jakeeseen sanotaan näin. Sillä se on armoa, että joku oman tunnon tähden Jumalan edessä kestää vaivoja syyttömästi kärsien. Huomaa. Tässä sanotaan, että se on armoa, että joku oman tunnon tähden Jumalan edessä kestää vaivoja syyttömästi kärsien. Älä koskaan mene Jumalan eteen sanomaan, että minä en ansaitse tätä. Minä en ansaitse, että minua kiusataan tai minua panetellaan tai minulle tehdään pahaa. Minä en ansaitse tätä, koska minä olen niin hyvä. Minä olen elänyt niin hyvin. Älä koskaan tee sitä virhettä, koska Jumala tulee osoittamaan minulle ja sinulle, että me ansaitsemme itsessämme helvetin tuomio. Meistä ei kukaan ole hyvä. Se on kaikki armoa. Eli se on armoa, jos me joku oman tunnon tähden Jumalan edessä kestää vaivoja syyttömästi kärsii. Tuo vaivoja-sana, lupe-sana, kreikan kielen lupe-sana tarkoittaa myös suruja, murhetta, häpeää. Sillä mitä kiitettävää siinä on, jos te olette kärsivällisiä silloin, kun teitä syntienne tähden viestään. Mutta jos olette kärsivällisiä, kun hyvien tekojenne tähden saatte kärsiä, niin se on Jumalan armo. Teemmepä mitenkä paljon hyviä tekoja tai hyviä töitä tahansa, vaikka kuinka elämme hyvin elämäämme, niin tiedätkö, siitä huolimatta ja sen vuoksikin saamme kärsiä. Ja silloin kun me ymmärrämme sen, että se ei ole johdu minusta millään tavalla,
tämä ei johdu minun teoistani, tämä ei johdu siitä, että minä olisin jotenkin epäonnistunut. Että minä kärsin vaivoja, surua, häpeää, murhetta. Vaan että se johtuu siitä, että on olemassa hengellinen todellisuus. On olemassa saatana ja hänen joukkonsa, jotka vihaavat Jumalaa ja Jumalan lapsia. Ja koko maailma on pahan vallassa. Ja sen tähden, kun me elämme niin kuin susien keskellä elävät lampaat, niin me joudumme vainottaviksi ja joudumme kärsimään. Toiset enemmän, toiset vähemmän. Voi että, eihän me täällä oikein kärsi mitään. Mennään kolmansiin maihin tai sinne sellaisiin maihin, missä on oikeat vainot. Hetken kun me mietimme, niin mehän olemme täällä kuin pilvi linnoissa. Se on Jumalan armoa, jos me hyvien tekojen tähden saamme kärsiä. Sillä, 21 jäljellä sanoo, sillä siihen te olette kutsutut. Jos me etsimme kutsuamme, sen olet nyt löytänyt. Mikä on minun kutsuni? Voi joku kysellä. Tässä on yksi kutsu, joka kuuluu kaikille. Siihen teidät, sillä siihen te olette kutsutut, koska Kristuskin kärsi teidän puolestanne. Jättäen teille esikuvan, että te noudattaisitte hänen jälkiänsä, joka ei syntiä tehnyt ja jonka suussa ei petosta ollut. Joka häntä herjattaessa ei herjannut takaisin. Joka kärsiessään ei uhannut, vaan jätti asiansa sen haltuun, joka oikein tuomitsee. Jumala tulee tuomitsemaan kaikki lopulta. Jeesus oli synnitön ja silti hän kärsi. Sinun ja minun tähden. Siihen meidät on kutsuttu sen tähden, että me hänen nimensä tähden joudumme kokemaan kaiken. Muistakaamme Jeesusta. Muistakaamme Herraa Jeesusta silloin, kun meillä itsellä tuntuu olevan ahdasta, vaikeata elämässämme. Ja hetken miettikäämme, antaa Jumalan hengen oikein valaista silmämme siihen, että hän näyttää meille, mitä Jeesus kärsi. Juuri sinun, juuri minun tähden. Ja että me emme nosta sormia, me emme nosta nyrkkiämme, me emme nosta lihaamme, me emme anna vihan nousta. Me emme hae itse oikeutta, vaan annamme kaiken hänen käteensä, joka tuomitsee oikein. Jumala tulee asiat hoitamaan omalla tavallansa ja omalla ajallansa. Roomalaiskirjeen 12. luvussa sanotaan, muutama jae täällä vielä ja sitten tämä on loppu. Roomalaiskirje 12. luku jakeet 17-21 sanoo näin. Älkää kenellekään pahaa pahalla kostako. Ahkeroikaa sitä, mikä on hyvää kaikkien ihmisten edessä, jos mahdollista on. Ja mikäli teistä riippuu, eläkää rauhassa kaikkien ihmisten kanssa. Älkää itse kostako rakkaani, vaan antakaa sijaa Jumalan vihalle, sillä kirjoitettu on. Minun on kosto, minä olen maksava, sanoo Herra. Vaan jos vihamiehelläsi on nälkä, ruoki häntä, jos hänellä on jano, juota häntä, sillä näin tehden sinä kokoat tulisia hiiliä hänen päänsä päälle. Älä anna pahan itseäsi voittaa, vaan voita sinä pahaa hyvällä. Kun joku sinua vainoaa, rakasta sinä takaisin. Tee hänelle hyvää. Anna Jumalan rakkauden vaikuttaa sinun kauttasi tälle henkilölle. Kun hän tekee sinulle pahaa, tee sinä hänelle hyvää. Voita sinä paha hyvällä. Anna Kristuksen tulla esiin sinussa. Ano sitä, rukoile sitä. Ja voit yllättyä, kuinka Jumalan rakkaus voi muuttaa kaiken.
Mennään vielä Pietarin kirjeen takaisin, ensimmäinen Pietarin kirje, 4. luku. Ja siellä jakeet 12 ja 14 sanoo. Ensimmäinen Pietarin kirje, 4. luku, 12 ja 14 jakeet sanoo, rakkaani, älkää oudoksuko sitä hellettä, jossa olette, joka on teille koetukseksi, ikään kuin teille tapahtuisi jotakin outoa, vaan iloikkaa sitä myöten, kuin olette osallisia Kristuksen kärsimyksistä, että te myös hänen kirkkautensa ilmestymisessä saisitte iloita ja riemuita. Jos teitä solvataan Kristuksen nimen tähden, niin te olette autua, sillä kirkkauden ja Jumalan henki lepää teidän päällänne. Joskus me ymmärrämme Jumalaa niin väärin. Me voimme rukoilla, että Herra, anna minun kasvaa uskossa. Herra, täytä minut hengelläsi ja kirkkaudellasi. Pueta minut voimallasi korkeudesta. Ja me haluammekin oikeasti saada itsellemme sellaisen mahtiaseman, että me olisimme jotain suurta ihmisten edessä. Mutta kun Jumala kuulee meidän rukouksemme ja vastaakin siihen, niin kuin hän tahtoo. Hän antaa meille ahdistusta ahdistuksen perään. Hän antaa meille koettelemusta koettelemuksen perään. Ja hän tyhjää meidät itsestämme. Hän riisuu meidät kaikesta pois, että meillä ei ole mitään voimaa, ei minkäänlaisia kykyjä selvitä yhtään mistään enää. Ja me joudumme täysin tuuliajolle. Myrskyssä ei ole airoja enää veneessä. Ei ole purretta enää siellä purressa. Purjetta. Me olemme täysin tuuliajolla ja huudamme Herraa viimeisillä voimilla, kun me emme ymmärrä, mitä tapahtuu. Mutta Jumala on vastannut rukouksiimme. Hän on antanut kiusaukset, hän on antanut vainot, hän on antanut kärsimykset. Ja siitä meidän pitäisi iloita, että me saamme nyt olla osallisia siinä, mitä Jeesus sinäkin kärsi. Me saamme nyt maistaa jotain pientä siitä, mitä Jeesus sinä Golgatalla maistoi, mitä sinä Getsemanella maistoi, mitä sinä sitä ennen maistoit. Ja Jumalan henki voi vallata silloin meidän sisimpäämme ja täyttää meidät siellä erämaassa, autiomaassa, tuuliajolla myrskyn keskellä. Ja me saamme ilon, aivan kuten Pietari ja apostolit saivat ilon, kun heitä vainottiin ja heidät laitettiin vankityrmään. Toiset lauloivat ja ylistivät siellä ja enkeli tuli ja avasi heille ovet. Tai toisessa tilanteessa jo neuvosto pieksi heidät raipoilla. He saivat tulla sieltä iloiten, että he ovat katsotut arvollisiksi kärsimään Kristuksen nimen tähden. Avaa, rakas ystävä, silmäsi, että kun lähelläsi tätä tapahtuu, niin se on sinulle koulutukseksi ja kasvatukseksi, että ymmärrät, että Jumalan kirkkauden henki lepää sinun ylläsi. Ja saat iloita siitä asemastasi Kristuksessa. Daavidkin, kun oli lähtenyt pakoon omaa poikaansa, kun Absalomiko se oli, niin halusi ottaa vallan ja tapattaa isänsä. Ja sitten hän siellä jossain meni ja tuli Siimei-niminen mies. Ja hän kirosi siellä Daavidia ja nakkeli kivillä. Heitteli kivillä tuota miestä ja Daavidin sotajoukon kaverit sanoi, että mikset sinä sano jotain, kun tuo Siimei sinua tuolla lailla kiroilee ja heittelee kivillä. Niin jotenkin Daavid siihen totesi, että Jumala on hänen käskenyt häntä kivittää, heitellä kivillä ja kirota. Mikäpä minä olen siihen puuttumaan, jos Jumala on kerran näin käskenyt hänen tehdä. Jumala on käskenyt jonkun tehdä sinulle jotain sellaista, mitä sinä pidät sillä hetkellä ansaitsemattomana kurituksena tai ansaitsemattomana kärsimyksenä, murheena, surma elämässäsi. Mikään meidän elämässämme ei tapahdu ilman, että Jumala ole sitä sallinut. Näe, rakas veljeni, sisäreni, Jumala kaikessa. Älä näe kaikessa aina saatanaa.
Kyllä Jumala saatanaa käyttää näissä monissa asioissa. Saatanakin on Jumalan saatana, niin kuin sanoi eräs mennyt, edesmennyt kuuluisa saarnamies. Mutta näin me kaikki aika ajoin eksymme totuudesta. Me menetämme näkökykymme asemastamme Kristuksessa. Me emme enää ymmärrä silloin, kun me joudumme umpisolmuun näissä asioissa. Me emme enää näe selvästi, mitä Jumalan sana meille kertoo. Siksi siinä hetkessä, kun meillä on valtava ahdistus elämässämme, älkäämme purkako tuskaamme Jumalalle siellä huutamalla hänelle voimattomia ja epäuskoisia rukouksia viikoista ja kuukausista toisiin, vaan pysähtykäämme. Pysähtykäämme elämässämme hiljaisuuteen. Ottakaamme Raamattu käteen ja pyytäkäämme Jumalaa avaamaan sanasta meille opetusta. Pyhä Henki opettaa meille kaiken. Näin käy minulle ja näin käy sinulle. Mutta sitä varten Jumala tulee ilmestymään meidän elämässämme, koska hän on valmistanut siitä ulospääsyä, ennemmin tai myöhemmin. Tämän päivän opetus on, että me ymmärtäisimme, että me olemme Jumalan lapsia. Että Isä rakastaa meitä joka päivä. Ja me saamme aina rukoilla ja anoa häneltä, Isä, minä tiedän, että sinä minua aina kuulet. Ja kaikki, mitä minun elämässä ympärilläni tapahtuu, se on minun varmaksi. Älä vaivu epätoivoon. Älä vaivu epäuskoon. Vaan anna Jumalan tänään rohkaista sinua näillä sanoilla, mitä tänään olen puhunut sinulle. Jumala rakastaa sinua valtavasti. Hän tahtoo sinua auttaa. Anna hänen auttaa sinua, kun sinä olet heikko. Hän haluaa tehdä heikoksi, että hän saisi tulla meissä väkeväksi. Isä, me kiitämme tästä armon päivästä. Me kiitämme, Isä, että olemme saaneet rakkaan poikasi Jeesuksen Kristuksen nimessä olla koolla. Kiitos, Isä, että me olemme täällä olleet piskuisena laumana koolla. Ja sinä puhut meidän sydämillemme asioita, joita me tarvitsemme elämässä. Herra, anna meille ymmärrystä ja viisautta, koska me elämässämme niin paljon sitä tarvitsemme. Ja Isä, me kiitämme tänään, että me saamme sinulta sitä pyytää. Emme luota itseemme, vaan luotamme, Herra, sinuun. Anomme uskossa luottaen, että Herra, sinä annat meille viisautta ja ymmärrystä kaikkeen. Kaikkeen, mihin tarvitsemme. Herra, auta jokaista elämäntilanteessa, missä ikinä he ovatkin tänä päivänä. Auta, Herra, jokaista ymmärtämään, että kaikessa sinä olet mukana. Kaikessa sinä olet veneessä mukana, kaikessa myrskyssä. Ja ei ole mitään hätää, koska sinäkin vain nukut. Sinäkin vain veneessä nukut, ei ole myrskyssäkään mitään hätää, koska kaikki on sinun hallinnassasi, Isä. Jää meitä siunaamaan, jää jokaista johdattamaan. Ja kiitos, Herra, siitä, että myöskin saamme vielä ilo sanomaa eteenpäin rakkaille lähimmäisille. Anna meille rakkauttasi enemmän. Murra meidän kovat paatuneet sydämet. Poista katkeruus sydämistämme. Poista viha ja kiivaus sydämestä. Poista kaikki kiukkuja, panetteluja, kaikenlainen epäsopiva meidän sydämestämme. Ja murra ja sulata meidän sydämet rakkaudellasi. Täytä hengelläsi, Herra. Voimallasi joka päivä niin paljon kuin me sitä tarvitsemme, että me jaksaisimme elämässä eteenpäin. Isä, pelasta meidän rakkaimaa. Anna meille hätä sieluista. Anna meidän tuska rakkaimpiemme sieluista, jotka eivät vielä ole elämän tiellä. Isä, kiitos, että sinä vielä Suomessa pelastat sieluja. Kiitos, Isä, että rakkaudellasi vedät heitä puoleesi, että löytävät tien Jeesuksen luokse ja Jeesuksen kautta, Isä, sinun tykösi. Kiitos, Isä, kaikesta, mitä olet meille antanut. Me ylistämme ja palvomme, Herra, sinua kaikesta, mitä elämässämme on ollut tähän asti ja tänään ja tulee olemaan. Kaikki kunnia ja ylistys ja kiitos vain yksin sinulle, rakas Jumala, Jeesuksen nimessä. Aamen.